Morjesta! Tänään olisi luvassa äänenpainetestiä tällä mun 18 tuuma Infinite Bafflella. Mä tänne tein pikkasen jo parannuksia, eli mä tein tänne tiivistyksiä. Eli täältä takareunasta pääs pikkasen vuotaa ilmaa läpi, niin mä tuon tiivistin tämmöisellä putuyli teipillä vaan, eli tää on periaatteessa sama kuin mitä on valmennusmatto, mutta on vaan teippi. Tämmönen on ihan näppärää tavaraa tällaiseen hommaan. Eli se täältä justiin pystyy vähän vuotamaan, koska tässä on niin iso reikä, tässä pellistua noin, niin tää joko pelti tästä pystyy elämään jonkun verran. Varsinkin tämmöisessä asennuksessa on erittäin tärkeää, että täällä ei ole missään vuotoja. Koska se tarkoittaa suoraan sitä, että me hävitään se äänenpaineessa. Eli mitä tiiviimpi, sen parempi. Ja täälläkin varmasti on vuotokohtia vaikka kuinka vielä. En tiedä, onko tuollakin jossain jotain. En ole kattanut. Mutta siellä ihan varmasti jotain vuotokohtia on. Ja jos me ne tukittais, me saatais lisää täältä lukua pihalle. Mutta mä nyt tein tämmösen pikaisen parannuksen tähän näin, että kaikki näkyvät mä tästä näin tiivisti, ja mä veikkaan, että me jollakin niinku saavutettiin jonkun verran lisää äänenpainetta. Mutta joo, mennään sitten tuonne mittarille ja katsotaan, mitä tapahtuu. No joo, lähdetään ihan vaan sulettuna testaamaan, eli kaikki kiinni. Ja katsotaan, että mikä se taajuus meillä nyt on. Eli se on aika, muistaakseni aika matala se taajuus, mikä täällä piikkaas. Mulla on mittari tuolla lasilla. Samalla lailla mitä oli viimeiskin, niin kokeillaan nyt samalla lailla näin mittailla. Nämä meidän kaikki erilaiset mittaukset, ne nyt tehdäänkään tähän näin. Mä ajattelin, että tuo vois tuo kattoluukku auki ja sitten ikkuna auki ja ovi auki ja kaikkea tämmöistä testailla, että millä soi parhaiten sitten. Kokeillaan eka näin sulettuna vaan ja laitetaan soimaan tästä vaikka 15 volume tästä. Lähti vähän turha korkeata näköjään liikkeelle. No niin. Pistää vähän lisää volyymea, kun etla varaa varmasti on. Niin. Otetaan vähän pari naksua lisää ja katsotaan, mitä se vaikuttaa. Onko se vielä tuo sama taajuus? Nyt on aika kylmä keli, eikä nyt on nolla keli. Yhdellä hertsiä laski nytte. Katsotaan vielä pistää pari naksua. Joo, eli koko ajan laskee tuo taajuus. Eli se voi olla tuo. Eikä muuten haissu vielä yhtään, eikä se voi hyvinkin olla tuo 20 Hz tai 19 Hz tai joku semmonen se meidän piikkitaajuus nytte. Koska koko ajan me laitetaan lisää volumea, tuo taajuus laskee. Se on aika monestikin ollut kyllä noin, että no nyt muuten vähän alkoi haisemaan. Mutta joo, kokeillaan tuolla 20 ja 19 Hz nyt vaikka alkuun ja katsotaan, että minkä verran saadaan niitä lukua. No joo, nollataanpas tää nyt tästä.
Näin, ja katsotaan, että mitä nyt tapahtuu. Eli laitetaan tää 20 Hz soimaan täältä. Ja katsotaan, että mitä sitä lukua tätä saadaan. Tosiaan toi passokin tuossa alkoi vähän nyt haisee, kun mä kävin sitä haistamassa tuossa noin, että tää aika niinku teho vissiin menee ihan tarpeeksi mukamassa jo nyt tässä vaiheessa, vaikka mulla oli aika pienellä vasta volumekin, niin aika jännä homma. Mutta ei se passo heilu tuolla yhtään, se liikerto on ihan minimainen, vaikka soittaa 20 Hz, se on jotenkin ihmeellinen homma. Mutta joo, täällä on nyt 20 Hz. Se alkoi heilumaan. Nyt se otti niin kuin aika paljon liikerataa. Eikä tän enempää tota ei oikein saa pihalle näköjään. 135 desibeliä. Aika sanotaanko näin, että aika niin kuin heikko lukema mun mielestä. Joo. Kyllä sen kuulee, että passo niin kuin heiluu aika lailla maksimia tällä hetkellä. Aika jännä homma. Ja tuonne teho ei mene mitään perille. Ja 135 desibeliä, aika niinku heikko. Mutta kokeillaan nyt se volume 2-3, kokeillaan sitä 19 Hz, että onko se parempi vai huonompi. Kokeillaan tällä vielä sama testi. Aivan liian pienellä. Kyllä se on vaan tuo 20 Hz. No kokeillaan vielä 21. Joo, se otti heti niinku liikaa liikerataa tämä 21 jo. Ettei niinku puhettakaan, että on saanut pistää kovemman aikaa. Elikkä 135 desibeliä näin niinku sulettuna. No tehdään nyt tuo sama testi sitten. Se taajuushan varmaan muuttuu, me laitetaan tää ovi täältä auki. Niin kokeillaan että mikä meidän piikkitaajuus nyt sitten on. No niin, nyt me on täällä ovi auki ja sisukin siellä kuuntelee, että mitä ihmettä täällä touhutaan. Kauhee metakka tätä kuuluu vaan, voi voi. Mitä sisu? Mitä? Joo, terve ikkö. Eikö terve? Ei. Joo. Mutta joo, lähdetään tästä nyt testaamaan. Sama homma, mutta ovi vaan auki. Sitten voisi katsoa kattoluukku vielä, että miten paljon se vaikuttaa, mutta mä veikkaan, että se vaikuttaa vähemmän kuin tämä ovi. Ja mitä mä viimeksi testaan, niin tämä vaikutti parhaalta tämä ovi auki, kun soitti. Tai joo, laitan tästä nyt soimaan tämä, millähän olemme laittaisi. Laittaa joku tommonen tuosta alkuun ja katsotaan. Mitä tapahtuu vai tapahtuuko mitään? No matalat ei tuu näköjään yhtään näin, kun on tää ovi auki. No ihan matalimmat. Joo, eli nyt oli 21 Hz tuo taajuus. No eli no, lähestulkoon sama. Ei sitäkään nyt varmaan väliä. No kokeillaan sitä 20 ja 21. Vaikka, että no laitetaan vielä tästä yksi volume lisää. Ja vaikuttiko se mitään? Joo. Kyllä se on tuo 21 näköjään. Niin skontin luukku tuolla heiluu ihan niinku ihan miten sattuu. Ihan järkyttävä mekkala kuuluu. Miten tuossa on mahdollista? Järkyttävä mekkala. Mutta jo kokeillaan tuolla 21 tästä nyt sitten seuraavaksi. No niin, ja nyt 21 Hz sieltä vaan tulemaan. Joo, että on naksun lisää.
Nyt lisää. Ne vieläkään ei kuulostanut pahalta. Että jännä homma, että nyt niin kuin tuo liikerata on niin kuin pienempi. Laitaanko vielä naksu lisää? Joo. Tuo oli niinku aivan maksimi tuo, mitä pystyi laittaa. No, mä sanoin, että 140 on mahdollista, niin 140 meni rikki. Joo, että tää niinku on, se on ihan huomattavastikin paremmin näin tuo ovi auki kuin verrattuna sulettuna. Mutta joo, näköjään tuo 140 oli mahdollista. Kokeillaan nyt vielä. Täältä laitetaan tämä kiinni. Ja avataan täältä tuo lasi. Ja se on varmaan tuo 21 tai 20 Hz taas on tuo taajuus, että vaikuttaako tämä sitten mitään sinne. Asiassa näin oli parempi. Ikkuna auki. 149, 21 Hz. Mutta voisikohan se olla tuo 20 Hz nyt se parempi sitten. Ehkä se laske. Okeillaanpas tota. Vaihdetaan tänne 20. Nyt on sama volume. Joo, 20 on vielä parempi. Pystyykö laittaa yhden naksun vielä? Joo, ei. Kuulostaa kyllä niin pahalta, että tuo takaa kyllä hajoo joku, jos laittaa yhtään enempää. 141. Joo. Nyt oli 24 volume täällä jo, että se oli niinku ihan, se on näköjään ihan maksimi tuo 24 ja volumesta olisi vielä varaa laittaa isommalle, että ei ole särjellä läheskään vielä. 141. No tuota, kokeillaan nyt sitten laittaa vielä tämä ikkuna täältä kiinni. Sitten seuraavaksi avataan täältä tuo kattoluukku. Avataan se kokonaan täältä. Näin. Ja katsotaan miten nyt soi sitten. Ja mikähän se taajuus mahtaisi olla. Se on varmaan tuo, olisikohan se tuo 20 taas tuo sama, mä veikkaan. Kokeillaan täällä 20. Nyt tuolla kyllä jotain niinku... Täällä joku nyt pitää ja järkyttävää mekkalaa tuolla takana, että en tiedä, joku sillä, joku mennyt hajalle tai jotakin tuolta noin, en tiedä. Joku muoviosa tai jotain, ainakin kuulosta siltä. Täältäkin tuli 140 näköjään. Tuli näinkin, tälläkin tavalla. Mutta ei kumminkaan niin hyvin kuin tuo ikkuna auki. Mutta joo, tämmöstä lukemaa sitten nyt tuli sitten. Saatiin yli 141 desibeliä tuonne lasille. Saatais varmaan tuota, enemmän voitais saada vielä eri paikkaan tuonne nurkkaan tai jonnekin. Laittais lasin nurkkaan tai jonnekin. Niin. Mutta joo, ihan niinku aika niinku odotusti. Mä ajattelin, että 140 pitäisi mennä rikki ja kyllähän se menikin. Ja tuolla olisi ollut vielä varmaan 2-3 naksua varaa tehossa laittaa isommalle. Mutta tuo passo otti jo maksimiliikeradan, tai niin kuulosti. Toki tuohon on aika lailla sisäajamaton vielä. Mä oon soittanut sillä ehkä jonkun
3-4 tuntia niin kovemmalla tasolla. Eli se niin kuin aika niin kuin, tavallaan sisäajamaton vielä tässä vaiheessa, mutta yleensä se ei vaikuta hirveästi noihin lukemiin kumminkaan. Jotkut passot soi niin kuin sisäajamattomana huomattavasti paremmin kuin sisäajettuna. Tai sen mä itse olen huomannut, ainakin korkeimmilla taajuuksilla. Toki matalemmilla se voi mennä toistepäin, että mitä enemmän on sisäajettu, sitä parempi voi ollakin. Ja mulla ei oikein ole näin matalista taajuuksista niin kokemusta sillä lailla. Mä yleensä itse tykkään soittaa niitä korkeampia, niin kuin 40 ylöspäin. Ja justiin semmoista, mitä tuo tämä nykyinen mun Infinite Baffle ei toista. Et se on aika jännä homma, että menee niin matalalle vaan tuo Infinite Baffle. Kokeillaan vielä vähän musiikilla näin, miten parhaiten soi, eli ikkuna auki. Joo, kyllähän sitä 140 irtos. Katsotaan mitä täällä oikein tapahtui. Eli täällä kuulutaan ihan hirveätä räminää. Eli no tämmönen muipala tätä ainakin on irronnut. Vissiin lähti tuolta. Joo. Eli sellainen on irti. Sitten tämmönen joku kiinnike. Jonkun muovin kiinnike, olisikohan noista jommasta kummasta lähtenyt tollanen irti. Tämä varmasti piti sitä kilinää. Sitten tuolla näkyy joku ruuvi. En tiedä mistä tuo on peräsi. Mutta joo, aika paljon niin kuin, tuli vahinkoa näin pienellä soittelulla. Sitten mä katsoin, että mistähän tämä on tullut. Tätä ei ole ennen ollut tossa. Tämmöstä halkeamaa.
Nyt oikein näkyy, että sun tuo vähän vaalea, että se on niinku justiin halennut. Tällä vuolla ei oo. Et sai vissiin tuonkin tosta halki. Elikkä niinku melkoinen voima noilla matalilla taajuuksilla on kyllä, että saa äkkiä auto hajalle. Vaikka eihän tuokaan ollut kuin 140 desibeliä vaan, mutta se on niin järkyttävän matala tuo taajuus, 20 hertsiä. Niin. Että joo, semmoista. No joo, kyllähän sieltä se 140 desibeliä irtos, mitä mä vähän uumoin linkin, että sen verran sitä voisi lähteä. Reilu 141 desibeliä, 20 hertsiä, niin ei se mitenkään huonosti oo. Mutta tällä pystyy soittaa ihan älyttömän pienellä niin kuin kaistalla niin kuin tommosia niin kuin desibelejä. Elikkä miten mä ne musiikkia soitin, niin se oli, mitähän mä soitin, 137 desibeliä. Ja sitä enemmällä mä en uskaltanut laittaa sitä, koska tää passootti on sen verran paljon liikerataa. Elikkä noin 20 hertsiä, ehkä jotain 15-25 hertsiä tai jotain semmoista pystyy soittamaan niin kohtuun niin lujalla volumella, mutta sitten kun mennään ylemmäs, niin pitää laskea sitä volumea niin huomattavasti, että ei tämä passo olla haisemaan, kun se ottaa niin paljon vähemmän sitä liikerataa. Et se tässä on niin kuin ongelma verrattuna niin kuin refleksiin ja muutenkin, niin että tämä passo ei vaan niin kuin ota sitä liikerataa sillä lailla, miten mä haluaisin. Eli mä ajattelin, että se ongelma tulee siinä, että tää basso liikkuu ihan miten sattuu tuolla, mutta sehän ei liiku ollenkaan. Aika mielenkiintoinen juttu kyllä. Mä pitää nyt katsoa, että jatkaanko mä niinku tän kanssa testailua vai teenkö mä tästä refleksiin. Elikkä mä vetäisin semmosen U-muotoisen portin tänne puskurin sisälle. Ja tulisi niinku täältä sitten pihalle täältä. Tästä kohtaa jostakin. Semmonen U-muotoinen portti tuolta. Saisin tehtyä aika pitkän portin siihen, mutta saisinko mä sillä sitten vähän enemmän äänenpainetta ja vähän järkevämmäksi sitä liikerataa sun muuta. Että mä saisin se lukua sieltä niin kuin musiikilla paremmin pihalle. Et se niin kuin voisi olla ehkä niin kuin yksi, mitä mä voisin testata. Toki mä voisin isontaa sitä reikää, kun se on nyt noin 50% tuolla, missä tää passo hengittää pihalle. Mutta mitä mä katson muiden testeistä, niin ei se hyödytä juuri mitään. Elikkä ehkä se mun taajuus, piikkitaajuus voisi nousta 1 tai 2 hertsiä ylemmäs, mutta se olisi niinku siinä sitten. Elikkä aika niinku voi olla turha testaus, mutta katsotaan mitä keksitään. Mutta joo, kyllä tästä varmaan joku video vielä tulee jossain vaiheessa, niin jatketaan silloin tätä meidän testiä. Morjens!